Sitten kun toitte sopinut meille pojan nappuloita, niin hiihtelittekö te? Totta kai. Tästä ne ladut on Pärkeeseen. Tässä käytiin laskettelemassa Pärkeen Jyrkillä ja Loipilla. Joo. Kaksi paikkaa oli. No Ahlasten ladut meni ennen vanhaa, meni tuolta alhaalta Rantasärkän kohdilta suurin piirtein tämä Kristiskerjoen yli Pärkeeseen. Ainakin silloin, kun mä olen ollut nuori, silloin päästiin sitä pitkin, ei ollut puskia, aluskasvillisuutta. Sieltä pääsi komiasti viikejä pitkin. Viiki tai ennen vanhaa jäätyjä luisteltiin ja aika kultaa muistat ehkä. Mutta sitten eikö mennyt tästä meni pitkin? Meni, ja 35 kilometriä. Niin, se okay. Meni ensin tuohon Ämtöön. Siin taakse ja Ämtöön taakse. Meniko se Navettomaan kalliolla? Joo, sieltä takaa, joo. Niin. Kyllä. Ja sitten sieltä Kellahdella. Joo, Kellahdella. Joo, ja meniko Kellahdella sitten Lamppiin. Lamppiin. Se oli se pitkä ratu. Mutta sitten lähti urheilukentä takaa. Säkin varmaan olet vitosta hiihtänyt ja kolmonen. Joka tapauksessa siinä meni 5 kilometrin lenkki ja 3 kilometrin lenkki. Ja siinä oli pikkusen mäkiäkin. No oli, kyllä. Oli. Sen verran, että siellä saattoi vähän vai tupsahtaa. Ihan puisia. On. Mä olin joku talvi, tuossa mä muistan, kun Mukulan lasketeltiin Lahden haas. Ja se oli jossain tuolla Sauko takan tai tuolla noin. Ja mä kävin joku talvi katsomassa, esimerkiksi Lahden hakaa ollut enää olemaskaan. Kaikki metsittynyt ja jonkun pieni nyppylä se silloinkin oli, mutta tuolla ei mitään mahdollisuuksia. Enempää kuin Pärkeeskään. Niin, no joo, ei. No on ihan puutta täynnä. Just. Ja se hööpäkkö oli siellä. Hööpäkkö ei sieltäkään laske enää suksilla voi kukaan. Ei mistään. Onko tästä pitkä matka siinä Pärkeeseen? Tulosen, Kari, oikealla puolella täältä mennessä, niin suurin piirtein vastapäätä vasemmalla on ne Pärkeen kalliot. Mut tuskin näkyy enää joelle, niin muuta kuin metsikköä. Omia kokemuksia Pärkeistä on se, että no tuolta Rantasärkältä lähdettiin aina pitkin viikejä hiihtämään. Sitten tultiin joen yli tänne Pärkeeseen ja Loivilta laskettiin ja mentiin pitkälle tuonne Kristiskerjoelle, mitä on nyt aika hankala kuvitella. Semmoinen omakohtainen kokemus on joskus, mä olin jo silloin vähän semmoinen puoliaikuinen ja lähdin tuolta toisesta päästä, missä on ne niin sanotut tärkein nyrkit, hiihtämään ylhäältä pitkin. Ja sitten laskin Loivilta, ne lähtee nimittäin tuolta kauempaa, ettei tämä, tässä on pelkät loivat. Ja kun nappulat oli tehnyt sinne hyppyrin tähän johonkin. Ja mä tulin aika lailla tikka tuulispään alas. Ja sitten sen jälkeen mä tulin aika lailla kierin ja pyörien alas, kun mä tiennyt siitä hyppyristä mitään. Mutta aina täällä oltiin Mukulana laskittelemassa, koska ei ollut oikeastaan mitään muuta tähän verrattavaa kallioa. Et sen verran kovat vauhdit, mutta todella ei voisi kuvitella, että mentiin tuonne joelle saakka. Se lähti tuolta, tuolla näkyy vähän tuolla noin ylhäällä korkeampaa. Joo. Eli se tuli sieltä pitkän matkaa alas. Joo. Ainakin se tuntui silloin, että se oli pitkä matka, iso näkymä. Tästä retki Pärkeelle.